to Tampere Health Spa. Kokonaistaideteos sisältäen sekä rakennuksen että kaikki nämä maalaukset täällä. Ja Clint Eastwood. Suin se kuva siinä. Täytyis hymyilettistä toisiaan. Ei, on se täällä. Ottaaks tämä elokuvaa? Aijaa! Minä... Pistetäänpäs pikkasen ryhtiä. Olipa hyvä, että sanoit, minä olisin voinut puhua. Kuva mitä vaan. Kuin huolua! Pistetään ryhtiä. No niin, jää. No. Tuntuu, ei niin mitään. Katsotaan myös, mä menen tänne kokilaan. Kippis. Kippis. Eli cheers. Cheers. Oh, cheers. Hello. Hi. Eikö mä en halua mitään. Kiitos. Mitä, onks tää nyt videon puolella? No sit me... Saat tosta variksistakin, saatko? Kato. Doin. Doin. Meepä sinne vähän ylemmäs. No! Ja siellä menee se Tapio, hei, tuolla. Siellä ne on.
mennään tietysti kävelemään. Tervetuloa nyt ja kiva kun Marja-Leenakin pääsi tänne monen vuoden. Miten ne mannekin nyt? Se oli toinen jalka vähän edessä näin. Kumpi jalka panna eteen? Punainen dotti se ylhäällä. No joo, nyt aloitat uudestaan puhua. Joo, eli ollaan siis Kukkelossa. Tänään on Johannan nimipäivä 21. heinäkuuta. Ja nyt se sitten vihdoin löytyi se. Niin... Ihan näköistä katsella elävää tuulta. Kato, kun mäkänen on nähnyt meille. Eihän niin, mä meille näin. Mitä? Lorisevä vesi. No nukkuva lapsihan on kaikista ihanin, mitä maailmassa on. Kyllähän sä nyt äitinä tiedät, kuinka ihana on nukkuva lapsi. Niin, niin nukkuva. Joo. Maailman ihanin. Sitten kävitte siellä Kuntsa ja Keke luona syömässä vai? Joo. Siellä oli häät. Mitäs ne tykkäs kämpästä? Sitten kävitte siellä Kuntsa ja Keke luona syömässä vai? Joo. Siellä oli häät. Mitäs ne tykkäs kämpästä? Tuosta aggressiivisuudesta, niin miten mä oon huomannut... No joo, siis ihan niin kuin malli. Että tämä on semmoinen säilyntämansikka, että tämä... Lämpimämpää kuin merivesi. Joo, ota kuvaa. Aika hieno, aika lämmintä. Ihana lämmintä. Ai, aiku ihana. Viimeksi otit kuvaa, kun mä otin tämän lumpeen kanssa. Tuo on tietysti vaikea. Mä otin tämän rungon viereen tähän. Joo, menkää sinne lipun viereen, kohdasta sinne. Toinen kamera. Lippu nostettiin salkoon juonossa. Oluessa. Mulle se voisi hakea, että vähän isomman lasin näkee, että on punaista.